jos puhutaan tässä sitä transitiokaudesta, missä ei puhuta täysistä pitkistä miekoista tai täysiksi kasvaneista reippiereistä, törmätään muutamiin tämmöisiin erilaisiin tyyleihin, esimerkiksi bolognalaiseen tai sitten esimerkiksi tämä firenzeläinen dotsoliini, jotka sitten on käsitelleet semmoista miekkaa, joka on jossain siinä rapiirin ja sitten semmoisen lyömämiekan välillä. Ja niihin liittyen on sitten aika monesti se, että niissä on tämmöistä itsepuolustuksellista sävyä. Ja yksi näistä ehkä tunnetuimmista itsepuolustuksellisista herrasmiestaistelutyyleistä on miekan ja viitan käyttäminen samanaikaisesti. Ja niillä sitten löytyy erinäköisiä ohjeita esimerkiksi siitä, että miten sen viitta nyt sitten pitää kääriä tai jotain muuta vastaan. Jos me ruvetaan miettimään tämmöistä viittaa ja sitten tämmöistä miekkaa, niin niissä on sitten helposti semmoisia vaikutuksia, jotka tulee sitten siitä, että miten sitä asetta käytetään. Ja esimerkiksi näillä firenzeläisillä mestareilla on ollut tapana se, että se viitta on vasemmassa kädessä ja miekka on oikeassa kädessä ja sitten tämä miekka on vielä sillä lailla, että se on etujalalla. Eli sulla on esimerkiksi sellainen asento, joka on nyt tässä tai sitten toisella puolella. Ja sulla on siis toisin sanoen auki joko ulkopuolilinjasta tai sisäpuolilinjasta. Ja tämä sitten niin kuin avaa aika paljon tilaa erinäköiselle toiminnalle. Esimerkiksi yleensähän niissä on se, että torjunta tapahtuu sillä lailla, että sä samanaikaisesti viet sen sun viitan ja sun miekan yhteen. Eli ideana on se, että sun miekkas on yhdessä sen viitan kanssa. Se viita toimii vähän niin kuin torjunnan vahvistimena enemmän kuin minä irrallisena asena. Että sä et millään missään mielessä mene vaan heilauttamaan sitä ensin ja sitten vaikka lyö perästä tai jotain muuta vastaavaa, vaan että käytetään nimenomaan yhdessä. Ja nimenomaan vielä yleensä sillä lailla, että siellä on semmoinen kombo, missä sä ensin suljet linjan ja samanaikaisesti astut pikkasen eteenpäin. Ja sitten kun sä olet sen linjan ottanut käyttöön tavallaan ja sitoutunut siihen, niin, niin sä siirrät tuota takajalkaa pikkasen lähemmäs niin, että se on niin kuin siinä perusasennossa ja sen jälkeen teet kunnollisen lunchen. Eli niissä on semmoinen vähän semmoinen töksähtävä, semmoinen bam, bam. Eli niissä on vähän semmoinen, että niin kuin että ensin sä astut nimenomaan eteenpäin ja tuot takajalan lähelle ja sitten toinen lunge perään ja se on periaatteessa sama toisille puolelle. Eli sä vaan sit torjut toiselle puolelle silleen samalla aikaa, astut eteenpäin ja sitten teet sen täsmälleen saman. Ja se on hirmu leimallinen. Sitten aina tietysti, että jos joku pistää sua, niin sitten ei mennä eteenpäin, vaan se tehdään sillä lailla, että sä torjut ja sitten otat sen linjan ilman tätä eteenpäin menemistä ja hyökkäät vasta sen jälkeen eteenpäin. Eli se on kanssa tämmöinen, eli kaikki viilot on sitä, että jos sä oot tossa ja sä toinen on hyökkäämässä vaikka tonne, niin sä suljet sen linjan miekan ja viitan kanssa yhdessä ja sitten pistät läpi. Ja sama sitten toiselle, että jos se tulee sitten tuolta toiselta puolelta, niin sä tietysti sidot sen linjan sieltä ja pistät läpi. Ja firenzeläisillä nimenomaan on se, että tämä viitta on nimenomaan siis sitä varten, että jos tämä torjunta vähän epäonnistuu. Ja sitten toisaalta sun ei tarvitse erikseen ruveta miettimään, mitä tapahtuu, jos joku lyökin alaspäin, koska sä torjut sen ihan samalla lailla ja tämä viitta sitten vähän roikkuu tuolla alempana. Eli se alaspäin hyökkääminen muuttuu vähän niin kuin semmoisen, että sun tarvii vähemmän miettiä sitä, että mitä sä teet siinä vastaan, kun sä suljet ne samat linjat, niin siinä ei tavallaan ole enää mitään väliä. Että tuleeko se hyökkäys niin kuin sun päähän vai tuleeko se tuonne alemmas. Ja se on periaatteessa se, mitä se viitta tekee sen kanssa. Dotsolinilla tosin on siis se, että hänellä on vähän pidempi ase kuin monilla muilla mestareilla ilmeisesti ollut. Eli hän ei ole määritellyt sitä miekkaa, mutta mun tämänhetkinen paras tieto on se, että se on ollut todennäköisesti aika pitkä. Niin hänellähän on ihan suora, että sun ei tarvitse töksöttää. Eli sun ei tarvitse niin montaa askelta ottaa, että se jälkilunsi on tavallaan turha. Että teet sen vähän niin kuin enemmän counterina, eli sulla on se yksi liike, jolla sä teet sen, mutta siis muuten se on aika samanlaista, eli kun muut tekee silleen, että torjunta, askeleen lyhennys ja pisto, niin hänellä sitten vaan on sit silleen suoraan, että hänellä on todennäköisesti ollut vähän pidempi ase. Ja sitten tosiaan, jos sä lähdet torjumaan, että se jää tänne ylös, sä nostatkin sen sitten silleen torjuntaan tänne ylös, niin siinä vaiheessa sitten yleensä se henki on ollut semmoinen, että sä et teekään tätä torjuntaliikettä niin kuin eteenpäin.
Koska vaan se nimenomaan on sellainen, että sä niin teet sen torjuntaliikkeen aina niin, että sä siirrät sen sun etujalan sun takajalan luokse samalla. Eli se vähän niin kuin menee taaksepäin. Ja sitten tässä on se rytmitys, eli yksi, eli sä torjut. Sitten sä gräbäät sen vastustajan, sen, minkä sä oot jo torjunut, se ase, se on tossa. Se on sulla tossa ton sun viittakäden hallinnassa, jonka jälkeen sä pääset kivasti lyömään. Et se on sitten vähän niin kuin baum, baum, baum. Eli baum, baum, baum. Ja siinä on sellainen kiva rytmi, semmoinen 1, 2, 3, sellainen peräkkäinen, mikä ainakin mulla tulee mieleen, että niin jos mun pitäisi kuvailla jotenkin, että miten tämmöinen florentiinin henki on, niin se on nimenomaan siinä, että bam, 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 tai niin kuin bam, bam, bam. Eli sitä, niin kuin, sitä pitää ajatella enemmän, se on se, mitä sä teet. Se mun mielestä näin 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 tekee susta niin kuin florentiini jollain tavalla. Ja tämä on tosi tärkeää, jos me mietitään sitten eroa esimerkiksi siihen, että miten niin kuin bolognaiset systeemit toimii. Ne on mulle vähän itselleni semmoisia omituisia ollut. Mutta heillähän on sitten semmoisia asentoja, mistä tuntuisi niin kuin ensi alkuun, että ne olisi niin defensiivisempiä, koska niissä on se viitta edessä. Ja esimerkiksi Marossolla on semmoinen, että hänellä on nimenomaan miekka on niin kuin takajalalla ja takajalan puolella ja viitta on edessä. Mutta kun me katsotaan näitä sen tekniikoita, niin ne alkaa sillä, että sä astut pitkän askeleen takajalalla eteenpäin, eli sä saat hirveän paljon enemmän mittaa siihen askeleeseen. Että jos sä etujalalla teet se askeleen, niin se on helposti paljon lyhyempi, kun taas sä pääset kulkemaan tosi merkittäviä matkoja, jos sä kuljet niin kun takajalan siirret eteenpäin. Ja sitten kun me mietitään, mitä sulla tapahtuu siinä vaiheessa, kun sä pidät sitä miekkaa saman puolen kädellä ja sä siirrät kontaktiin kauemmas, niin ne tekniikat onkin vähän samannäköisiä. Eli tämä mun tulkinta on siis se, että bolognalaiset on ollut, niillä on ollut joku lyhyempi ase. Tai on jostain muusta syystä tykännyt olla aggressiivisempia. Eli se niiden pointti just niin se, että kun toinen on hyökkäämässä sun kimppuun, niin siinä vaiheessa sä niin kun hyökkäät sieltä mahdollisimman kaukaa sen vastustajan siihen niin kun hyökkäyksen alkuun. Siis sä et edes torju sitä iskua tällä viitalla, vaan nimenomaan sille, että jo ennen kuin sen isku on tulossa, niin sä sen hyökkäävän käden kimppuun pääset, joka sitten niin kuin onnistuu tavallaan sitten, jos sä oot niin kuin päässyt astumaan lähemmäs sen niin kuin nopeammin. Se vaatii sitä, että sä oot aggressiivisempi, nopeampi ja sä niin kuin et torju, vaan sä vähän niin kuin ennakoit sitä hyökkäystä jo tällä sun viittakäden kanssa. Ja sitten tätä samaa henkeä toki sitten kuvaa se jatkokin, mitä on kuvattu. Eli siis se on silleen, että sä rushaat sisään, niin sä ensinnä pistät sisään, sä et edes lähde torjumaan tällä miekalla, vaan sä lähdet pistämään sillä miekalla ensin sitä käteen, jonka jälkeen sä viilät sitä kurkkuun, ja sen jälkeen sä vielä niin kuin varmistat sen, että sä pääset karkuun niin erinäköisillä iskuilla. Eli siis Marossolla on aina vähän semmoinen, että sä meet sisään, sit sä teet jonkun hyökkäyksen tai kaksi, ja sen jälkeen sä vähän niin kuin puolustat itseäsi, kun sä pakennet joko niin kuin sillä, että astut taaksepäin ja pistät, tai sitten sä astut taaksepäin ja vedät jonkun viilon jonnekin. Eli silloin on aina semmoinen, että rush in niin aika pitkältä etäisyydeltä ja sitten viiletään parikin kertaa ja sitten suojataan itseänsä kupaa, että ainakin se on niin kuin heidän tapansa toimia. Dotsolinilla on selvästi se, että hommataan mieluummin vähän pidempi ase ja sitten mielellään se etäisyys pidetään hyvin hallittuna, pistetään yhden kerran. Mutta sillä lailla sellaisella tavalla, että sä pidät sen sun etäisyyden myöskin sen piston aikana. Eli sun tarvii vähemmän paeta yhtään mihinkään, jolloin sä et selkeästi ole yhtä aggressiivinen. Mikä siis sanoo yhtään, että tyyli on yhtään heikompi, vaan se on nimenomaan vähemmän aggressiivinen. Ja tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen asia, koska jos mietitään ihmisiä, niin niillä on erilaisia temperamenttityyppejä. Ja esimerkiksi meillä on osa sanonut, että on olemassa kahdenlaisia ihmisiä. Semmoisia, jotka juoksee kipua kohden, ja sitten on semmoisia ihmisiä, jotka juoksee kipua karkuun. Ja mä oon nimenomaan näitä jälkimmäisiä ihmisiä. Ja sen takia esimerkiksi se, että näiltä virentseläisiltä mestareilta löytyy jotain semmoisia tekniikoita, mitkä nojaa siihen, että sä oot siinä sun normaalissa viittamiekka-asennossa. Ja sitten se vastustaja tulee, niin sä väistät sen takajalalla sen hyökkäyksen niin kuin syrjä, väistö, ja sen jälkeen sä lyöt niin kuin sen linjan lukkoon
viitalla. Eli siis ei niin, että sä samanaikaisesti torjut ja että sä samanaikaisesti torjut tällä viittakädellä ja väistät jo näin, vaan nimenomaan niin, että sä ensin väistät ja sit lähdet niin kuin sitouttamaan ja vasta sen jälkeen sä lyöt jotain. Mikä on taas jatkaa sitä mun mielestä, että tämä korostaa sitä, että tässä 1-2-3 systeemissä on jotain syvemminkin totta, että se on 1-2-3 tai jotain. Siellä selkeästi on tämmöinen rytmikysymys mun mielestä takana, jos muuta pitäisi kysyä, että se on, sulla on vähän pidempi ase, sä suojaat itseäsi mieluummin, kun oot aggressiivinen, ja sitten sulle tulee tämmöisiä rytmittelyjä helpommin mukaan. Se on semmoinen, että monethan pitää näitä tällaisia väistötekniikoita tosi tyhminä, ja ne varmasti onkin, ja se on itse asiassa tosi omituista nähdä manuaalissa tämmöisiä, koska näinhän on tosi riskialttiita, että ei ole mitenkään niin kuin varmaa toimintaa semmoinen, että sä ensin lähdet väistämään ja sitten sä torjut. Mutta mulle ainakin on tosi luontevaa se, että jos joku lyö mua, niin tämmöisiä oh shit -väistöjä tulee niin kuin helpostikin. Ja tämmöinen oh shit -väistö on siis toisin sanoen psykologisesti odotettavissa oleva huono reaktio, jota voi olla tosi vaikea saada ihmisestä pois ainakin musta. Elikkä niitä niin kuin vaan tulee silloin tällä. Ja silloin kun sulla on tällainen oh shit -väistö, niin sulla menee rakennerikki hyvin helposti. Jolloin siis se, että sulla on opetettu, että se oh shit -väistö sellaisella tavalla, että sun rakenne menee mahdollisimman vähän rikki. Ja nimenomaan sit, kun sä oot tajunnut, että sä oot vähän huonossa tilanteessa, niin sä osaat korjata sen tilanteen paremmaksi sillä ainoalla tavalla, mikä siinä on suunnilleen käytettävissä, ja osaat käyttää sitä tilannetta hyväksesi jollain muulla tavalla. On mun mielestä tosi semmoinen niin kuin tärkeä juttu. Ja sen takia mä tykkäänkin tosiaan siitä, että ollaan vähän tällaisia, pidetään tyyppi enemmän kaukana, ehkä vähän otetaan pidempi miekka ja sit hoidetaan tilannetta just sillä, että torjutaan ja pistetään läpi mahdollisimman yksinkertaisilla tavoilla. Ja tokihan siis Dotsolinillahan ei ole pelkästään sitä, että sä niin kuin lyöt ylös näitä iskuja, onhan siellä tosiaan siis semmoistakin materiaalia. Toinen onkin niin kuin oletettavasti lähtenyt lyömään sua päähän ja sä lähdet sitoutumaan siihen, niin tosi monet yrittää lyödä sua jalkoihin, mikä on siis yleensä aika huono asia lyödä, niin hän sitten vaan tosiaan opettaa sen, että sä voitkin sitten torjua sen sinne alas ja käydä iskemään sen vastustajan jalkoihin sitten, koska hauska juttu tehdä, ja sillä saa aikaan sitten tietysti sen, että näitä tämmöisiä jalkoihin lyömisiä tosiaan on Dotsolinilla, mikä on vähän hämmentävää, koska jalkoihin lyömistä tapaa yleensä vaan vähän lyhyemmissä aseissa, mutta sitten tietysti jos niin kuin tämä asenne ylipäätään on siis tämmöinen vähän defensiivisempi, niin se helposti tulee se, että sä torjut sen vähän huonommankin hyökkäyksen, jos se tarkoituksella niin vahingossa, jolloin on ihan hyödyllistä osata sulkea se linja myöskin sinne alaspäin. Sitten tokihan siis näistä viitoista ja muista voisi puhua vaikka kuinka paljon, koska tämä on nyt vaan se ihan ensimmäinen kerros, että tokihan on selvää, että esimerkiksi feittaat iskun, se toinen sitoutuukin niihin, niin sä pystyt sit sitä käyttämään hyväksi esimerkiksi sillä, että sä pakotat sen torjumaan niin kuin tuolta tulevan niin, että se torjuu sen niin tuonne päin, jolloin sä tiedät, että sen miekka on niin kuin tuolla suunnassa, jolloin sä pystyt esimerkiksi lyömään sen hyökkäyksen jälkeen sun viitalla sen vastustajan aseen, ja sitten sä pääset lyömään sieltä toiselta puolelta, mikä on aina mukava juttu tehdä. Elikkä feintaat, saat sen toisen sitoutumaan johonkin, lyöt, ja sen jälkeen kolmessa menet lyömään sitä. Niin tässäkin on jälleen se 1-2-3, mikä tulee esiin, mikä on mun mielestä mielenkiintoinen huomio miettiä. Ja tämä on just se, että jos me ruvetaan miettimään, siis mikä ero on firenzeläisissä ja bolognalaisissa, on se, että firenzeläiset on vähän mun mielestä herrasmiesmäisempiä, pikkasen ehkä pelkurimpia, mutta taas bolognalaisilla on sitten todennäköisesti joko lyhyempi ase tai sitten tosi paljon vahvempi tällainen machokulttuuri, missä on tärkeämpää se, että sä oot tosi aggressiivinen ja se taas sitten sopii ehkä vähän erilaisille temperamenttityypille.